Venäjällä Moskovassa koronatilanne on huonontunut voimakkaasti alkukesän aikana. Hui hui, hui hui, huomenta päivää. Huomenta päivää. Metsiemme ylväintä ja jalointa ja alkuperäisintä puuta. Kontortamäntyä. Haiskahtaa kesäloman lähestymiseltä tämä homma. Viime viikolla oli vielä niin valtava kiire, että saadaan niin paljon tukkia kuin mahdollista. Ja ei yhtään tukkia ei ole haettu pois sieltä mettästä, missä me tehtiin sitä tukkia. Tämä kiire loppui lyhyen ja sitten se leimikkokin tiilättää kesken. Sitten tultiin tänne keräilemään tätä roskapuuta. Tipu. Tässäkin on jonkun verran oli tuota koivua ja muuta havua. Ne me jo keräilin tuosta aikaisemmin. Mutta kyllä tää kontorta on niinku eniten täällä. Ja sitten pitää vielä risukki keräät. Se lystiä on.
Vaikka on kyllä vuosiin tullut risuja keräilty. En ollut viimeksi, kun niitä on keräily, niin on ollut joku vasittu kuormatila ja koura sitä varten, mutta nyt pitää se veiltää vaan tällä itsellänsä. Tai hyvähän sitten tulee, niinku kaikesta. No. Hui. Joo, se ei kestänyt. Eikö se ihan vasuus ole, että tuohon läijää tuokin. Vähän tuo toisen vuoron mies moitti, että ei niinku ole tämä motokuski ehkä oikein. Tuota risukasoja ajatellut sillä lailla, että ne kerättäis, mutta sitten kun alkaa hunteeraamaan, niin eihän se ole koskaan kerännyt risuja, eikä se ole tehnyt risuja koskaan kerättäväksi. Sitä voi moittia, jos ei tiedä miten. Tai ei ole kokemusta. Koivuraukkakin jäänyt sinne, mutta sekin menee sitten sinne hokkeeseen. Missä sitä mä en kasaan reuna. Ei se halunnut tulla sieltä se yksi. Hän haluaa privaattikohtelua. Ja sitä myös saa. Palveluammatissahan täällä on ollut. Tuohan on kiinni tuossa puussa tuoksa vielä. Eihän se nyt tuolla lailla vetele tämä peli. Eikö tässä alkaa vaan motokuskiksi? Kontorttaa se katkeaa helposti. Ajattelin, että siitä olisi vähän tarrannut kiinni ja nykäissyt vielä vähän parempaa asentoa sen, että sen olisi saanut paremmin. Kertakaikkisen kaunista.
olisi ollut mahdollisuus tehdä semmoinen maailmanhistoria eeppisin remonttivideokin, mutta unohin siinä sitten, kun aloin remonteeraamaan. Surullista. Siihen pideen olisi kyllä saatu draamaa ja tiukkoja tilanteita ja hahmokehitystä ja kaikkea muuta jännää. Oli nimittäin tuosta nostosylinterin tuosta maa-osasta tuo rasvanippa poikki. Ja ihan itse mie korjasin sinne. Tosiaan taitaa olla, että tämä leimikon saa keräiltyä, niin se on sitten kesälomaan paikka. Näkyy pari, kolme, neljä, viisi viikkoa ehkä. Saattaisi olla. Jää tulla natiiseen. Edellisellä leimikassa olisi tullut tosi hyvää videota. Se oli niin tuhottomasti sääskiä, että niin sitä vailla, ettei kuormatillaa nähnyt koneesta, kun pörräsivät ympärille. Ja oli meinaa pikkusen tuskaa käydä tankilla ja pinot leimaamassa. Sai niin yhtenä huutaa perkelettä. Jotenkin niin ajattelin, että ei niin itsekään aivan turhaa niin tästä äskistä aina välitä, että aika paljon niitäkin sietää sattuneista syistä, mutta kyllä se oli jo vähän liikaa. Hmm.
En tiedä, joskus ollut viisasta kerätä nuori suut ensin. Näitä vaan. Jos nähnyt ehkä vähän paremmin. Mutta sitten toisesta ne jää jotakin näitä sattumia ja nämä menee poikki. Niin kuin kontortalla on tapana, että se vähän murenee käsittelyssä. Niin kädeivä nakkoa tuonne eri suulajiin sitten. Lyhkäisen pullainen tämäkin. Ehkä se sotkeutuu sinne toisten sekkaan. No. Puskasta punkii motoo yhtä. Varmasti lysti tuon lakikoneella täällä temmeltää menemään. Suurta nautintoa, kun saa syöttää puita ja menee varmasti niin sulavasti kourasta läviitte nämä. Vaikka viheellillä menee. Kaikkia saa kerralla.
Voisi ottaa. Tuo on niinku risu vai mikä? Taitaa olla niinku tuonne risuulle kuuluva. Mutta tuolta no 2 vai 3kin itse asiassa. Noin. Mitäs siellä on? Kanto ja toisella puolella tyhjyys. Tässä kyllä saa ollakin tuossa. Pitääkö se nostaa siihen vähän paremmin tuohon risuleijään ja analysoida siinä samalla, että otetaanko se kyyti vai ei? No kyllä ennen meni pienempi näppärki. Sinne vai. Uii! Pitääkö tämä nyt sitten ottaa kyyti? Mä käyn kyllä vaan samaan koneen kuin ne pari ja muutakin. Kava hiljaisia nuo tuulimyllykki tämmöisellä tuulella. Meillä on kämppä tuolla keulan puolella olevan myllyn alle. Rohki rauhallinen nukkua siellä, kun jatkuvat suhina.
mahtui kaikki kyytiin. Tästä tien yli, koska tien tälle puolelle ei saa tehdä pinoja, koska tässä menee kaapeli tässä alla. Ja tästä saa ajaa vain tästäkin viitteen kohdalta ylitte tien. Tämäkin minusta vähän näyttää, että vähän turhan paljon painuu. Tuosta fakkiin. Plats. Ja sitten tuolta kontorta. Paljonkohan meillä nyt tässä olisi. Tämä 15 kuutiot. Hyvä. Ehkä tuo tarisuule jää vähän ottaa tuosta vähemmäksi. No on siellä kyllä muutenkin sitä risuua. Ei sitä kaunista pinoa saa. Oho, noin. Justiinsa noin ne kontortat käyttäytyy, että vähän kun tulee jännitettä, niin nips. Riks ja raks. Ja nips ja naps.
jotenkin yllättävän hyvin nämä pinnoutuneet kontortit, vaikka ne on aika venkuloita. Venkuloita ja tuo kuormateko on vähän välillä semmoista... semmoista... mimmosta, no jonkunlaista. Mutta kyllähän tää pinnoon aseet tuota. Sanoo nyt vaikka, että yllättävänkin hyvin, vaikka vihaan tuota yllättävän hyvin. Termiä, kun se ei oikein tarkoita mitään. Tai se voi tarkoittaa kaikille aivan niin eri, että se ei oikein... se ei sitten niinku tarkoita mitään. Tai yllättävän hyvin, sanotaan nyt niin. Noin, täytyy lähteä oikein vaan risukuorma. Täköhän semmonenkin homma sitten filmatisoi. No, mietitään. Mutta tämä oli tässä. Oliko tämä tässä? Kyllä tämä oli tässä. Joo, niin se on. Kiitos, hei.